Siellä on himmeet pudut ja siellä on hierojat ja siellä on kai sä saat ihan mitä sä haluat. Mä työstän edelleen sitä häpeän tunnetta. Nyt se on sanottu ja sinulle jos jollekin. On hyvä muistaa käyttää kumi. Täytyy olla hyvä fiilis ennen kuin alkaa mitään operoimaan. Se oli sille mun frendi heitti mut sinne. Kaaduin sinne ja sit mä ajan ja sitten alkaa tulla peuroja tielle. Nolla taulussa tuijottaa niitä peuroja. Järjestyksen valvoja juoksee tälleen Baywatch-juoksua ja mun mikrofoni jäi helikopteriin. Hei! Kesän virallinen startti, festarikesä 2023, se alkaa nyt. Yle X Pop on totta kai kesän paras virallinen startti tänä vuonna Hämeenlinnassa. Ja tarkoituksena on nyt selvittää meidän artistien festarifiiliksiä. Mitä on sattunut keikkareissuilla, mitä outoa on käynyt, vähän jotain salaisuuksia kanssa. Moikka Kuuma! Moi! Moi! Me olemme täällä Yle X Pop retkellä festaritunnelmissa, joten mä haluan tietää, mitkä on sellaisia pölöimpiä juttuja, mitä teillä on tapahtunut jossain festari- tai keikkareissuilla. Pölöimpiä. Me mentiin, intro soi, hyvä haippi päällä, mennään lavalle. Arni on silleen, että hetkinen, nyt puuttuu jotain. Niin siis sillä oli jäänyt basso backerille, että hän siis tuli ilman instrumenttia lavalle. Sitten lähti juoksemaan takas backerille hakemaan sitä. Palas lavalle ja ehti kyllä siis biisin ykköselle mukaan. Se oli tosi pölyä. Sain kysyä, että miten tämä näin? Euforia otti vallan ja essentiaalit unohtuivat. Mikä teidän mielestä semmoisessa festari- ja keikkailuelämässä on kaikista parasta? Meillä just viime viikonloppuna tuli päätökseen meidän noin 30 keikan kevätkiertue, mikä oli ihanaa ja tiivistä ja raskasta. Niin nyt on ihanaa, että sit, kun pääsee festareille, niin sit siellä on kaikki artistikavereita ja kollegoita ja pääsee näkemään muiden keikkoja. Ja musta festarit on aina ollut myös siellä niin kuin artistien näkökulmasta aika yhteisöllisiä tapahtumia. Joku kaava rikkoutuu myös siinä, että kun sä et voi festareille ennakoida asioita siinä, missä klubikeikoilla sä voit katsoa, että paljonko lippuja on myyty ja sä tiedät ehkä niin kuin tarkemmin, mitä tapahtuu, niin festareissa on joku semmoinen pieni jännityksen maustesuola vielä päällä. Sitä odotan innolla. Kenelle silleen sattuu ja tapahtuu eniten jossain teidän reissuilla? Ei se mitään. Ehkä aika on nyt kypsä puhumaan tästä julkisesti. Mä siis yhdellä... On siitä. Joo, mutta siitä. Tampere. Joulukuun 2020. Mutta tosi vähän. Mä siis yritin. Mä ajattelin, että nyt on se hetki, kun mä crowdsurfaan. Ja se ei sit... Se ei, siinä ei sit niinku muutama jotenkin fysiikan laki otettu huomioon, että lava oli ehkä ton korkunen, mutta sun pitää oikeesti hyppää sen yleisön päälle, jos sä haluut, että se niinku kannattelee sua. Minkäänlaista hyppäämistä ei tapahtunut, vaan semmonen outo nojaaminen yleisön päälle. Kun mä jotenkin ajattelin, että tässä on nyt tavallaan just hyvät niin kuin speksit siihen, että tämä näyttää turvalliselta. Ei tarvitse liian korkealta. Mutta niin siis sehän on ihan kauhea ajatus, että hyppää yleisön päälle, niin ne ottaa sut kiinni. Niin ehkä sua jännitti ja sä ajattelit, että voiko mä tehdä tämä jotenkin hitaasti ja rauhallisesti, joo, että tämä menee hyvin. Niin sit se vaan niin kuin jotenkin... Siis mä työstän edelleen sitä häpeän tunnetta, mutta mä voin sanoa, että myöskään millekään asialle, yksittäiselle asialle, tämän bändin historiassa ei ole naurettu niin paljon. Niin kuin outona halina, Janne sit vaan laskeutuu seisomaan siellä yleisön keskellä. Sitten mä ajattelin, että tämän voi vielä jotenkin, niin paljon. Että tämän voi pelastaa vielä. Sitten mä jäin jotenkin kävele, mä niin kuin, että no tää toka versi menee sitten täällä niin kuin yleisön, ja mä näen, kun noi on kaikki sen lavalla, nauraa silleen, että olkapäät tärisee. Ja mä Et kehdannut tulla takaisin lavalle. Niin, hetkeen. Mä yritin vaan sit jotenkin selviytyä siitä. Nyt se on sanottu, ja tää on ehkä yksi askel. Nimenomaan. Sinulle, jos jollekin. Saat rohkea, Johannes. Kiitos. Niinpä. Sä oot musamaailmassa ja festareilla kaikella, silleen, sä oot nähnyt paljon kaikkea, ollut kaikkialla. Kerro joku semmonen kiva
tarina. Paljasta joku hyvä story jostain reissusta. 2019 kerrottiin Billie Eilishin kaikki, niin se oli jotenkin siisti silleen nähdä se sen koko meininki ja se kasvu, koska me soitettiin Billie Eilishin kanssa siis 2017 tuolla Washingtonissa, niin mä vähän niin lämpäsin sitä ja sitten se oli ihan sika pieni, tai se koko festari oli pieni, tai se sen keikka. Ja sitten mä vaan muistan, kun se oli läppä, koska mä puhuin sen niin kiertuen managerin kanssa, että miten te tulitte, että kun me vedetään näin, että mä otin varmaan saman lennolle. Ehkä sitten on silleen, I don't think we were, sitten silleen, kui, mä ehkä näin teidät, sitten on silleen, että meillä on oma kone. Sitten mä oon vaan, niin, totta, joo, joo. No itse asiassa tää on hauska ja tää liittyy Suomeen. Minä ja Charlie XCX oltiin täällä 2019-2018 ja se tuli fiittaakaksi mun settiin, sit mä menin fiittaa sen settiin ja sit jengi jotenkin hiffasi, että hei, tai toi Ladin lauantai-disko, ne oli silleen, että voitte se soittaa niinku yhteiskeikan, että te saatte tyyliin tonnin. Ja sit minä ja Charlie otin silleen, että okei, tonni ei ole todellakaan meidän keikkaliksa, mut me halutaan tehdä tää for the people. Ja se oli itseasiassa 2 000. Ja mut anyway, mä mietittiin, että ainut mitä voidaan tehdä se on se, että saadaan se cashille ja meidän pitää spendaa se raha sinä iltana. Yes. Ja sitten me tehtiin se ja me saatiin 2 000 cashillä ja siis joo, me soitettiin kännykästä musaa siellä Ladissa ja sitten jengi innostui ja sitten tuo joku, mä en muista mikä klubi siellä Turussa, niin sitten ne oli silleen, että tulkaa tännekin ja sitten me mentiin sinne ja siis ja sitten mä vaan muistan, että me ollaan menty kauppaan ja vaan ostettu kaikkien, tiedätkö, niin kuin safkat ja ostettu kaikkea ja laitettu jengi tekee juttuja ja sitten me ollaan annettu niille vaan rahaa. Ja kyllä mun mielestä saatiin, meillä oli ehkä 500 euroa sitten seuraavan päivän. Se on yllättävän hankalaa saada laitettua noin paljon rahaa. Joo. Ja sitten kun ei festareilla ole silleen niin paljon asioita, mitä sä voit ostaa. Sä voit ostaa alkoholia ja ruokaa. That's about it. Totta. Se oli ihan sika hauska. Itse asiassa me sen jälkeen sinä päivänä mentiin yhdelle saarelle studiolle Turussa ja sitten me tehtiin Faces biisi, joka oli sen jälkeen. Se tuli sitten ulos, niin ehkä tää on ihan hyvä tarina. No sä kun oot silleen nähnyt vähän eri Suomessa ja silleen muuallakin semmoista niinku keikkoelämää, festarielämää, niin onko jotain semmoista, mitä sä haluaisit ikään kuin tuoda sieltä Suomeen? Tai onko jotain, mitä tehdään eri tavalla, mitä toivoisit, että täälläkin olisi? En mä tiedä, mun mielestä täällä on hyvä meininki. Mm. Mun mielestä täällä on tosi hyvä meininki ja silleen niin kuin suomalainen meininki. Et, niin kuin jos sä tiedät, vaikka Keski-Euroopassa on välillä ollut jotain, siellä on himmeet pudut ja siellä on hierojat ja siellä on blaa, kai sä saat ihan mitä sä haluat. Mutta sit mun mielestä Suomessa on niin kuin rehellinen meininki, tiedätkö, joissa on sauna ja se on silleen, mun mielestä tehdään just sen näköistä, mitä täällä pitääkin tehdä. Et en mä silleen ehkä lähtis kyllä mitään. Mutta joo, enemmän vaan keikkoja. Kaikkeen pitäisi vaan tehdä enemmän. Tällaisiakin lisää. Jep. Moi, eikö sulu? Moi. Miten menee? Tosi hyvin. Kiitos kutsusta vielä. Hypätään suoraan asiaan. Mä haluan tietää, että mikä on sun sellainen kaikista ikimuistoisin joku festarimuisto? Todennäköisesti Flow-festari 2015, koska mä tulin suoraan Ranskasta takas. Mä olin 15-vuotias silloin. Ja mä frendi sanoi, että on yksi reikä, mistä pääsee sisään. Sitten mä menin suoraan siitä sisään. Ei, se oli sille, mun frendi heitti mut sinne. Kaaduin sinne ja sit mä kaaduin suoraan sille, että mä päädyin katsoa Major Lazerin keikkaa. Okei, aika täydellinen ajoitus myös. Jep. Eka kertaa festareissa. No mikä on silleen sit sellaisista niin sun festareista, mistä sä oot esiintynyt, niin joku semmonen, mikä on jäänyt erityisesti sellaisena? Sanoisin Flow-festari. Flow-festari oli semmoinen. Se oli niin outo. Outo? Miten? Siis se oli semmonen, että niin mä muistan 5 minuuttia tai 2 minuuttia ennen keikkaa, niin kun katsoin sinne yleisöä, niin siellä oli yksi rivi semmonen tällainen. Sit silleen, että mä olin siellä, tää on nyt tosi aikaisin tää slotti, että kyllä mä varmaan ymmärrän siinä Jesse Markisin vieressä, joka on tosi hyvä flow vetää näin. Sitten mä menen takas ja tuun vielä kerran näin, sit yhtäkkiä mä huomaan, että se oli ihan täynnä. Mä olin, joo, missä vaiheessa näin paljon ihmisiä ehti tulla. Jep, perusfestarit, kun aina sieltä jostain siirtyy jengiin. Miten sä valmistaudut sun keikkoihin, koska sut tunnetaan silleen pirun kovista liveistä? Mm. Niin mikä on se salaisuus? Mitä sä teet ennen lavalle menoa? Pari limua, se on siinä. Sitten sen jälkeen, tai mä katson tätä videoita, mitä mä aina kuunnellut ja tälleen, katson niitä tanssiliikkeitä uusiksi. Sitten mä sanon mun daily, eli DJ Jessille, mä sanon silleen, että mennä ineen. Se on siinä. Alright.
Minkälainen se jotenkin energia pitää olla, että silleen se the eke sulla nousee siellä lavalle esiin niin kuin siinä ennen? Siis se pitää olla niin topis kuin vaan voi. Koska jos se ei ole topis vähänkään, niin sitten se vaikuttaa, ymmärrät. Jollekin toiselle se voi olla hullu keikka, mutta mä voin olla silleen, että mä alisuoriudun. Ja mä haluan silleen, että kun mä tuun sua heti meininkin, se on niin kuin kaikki seinää vasten vaan, suoraan sanottu. No olisiko sulla joku sellainen hyvä paljastus tai joku sellainen salaisuus jostain backkärilta, jostain festarikeikkareissulta? Mulla on semmoinen paljastus, että tää on hauska tarina sen takia, koska silloin kun Playboy-kartti oli Suomessa, kaikki yritti ottaa sen kanssa kuvaa ja kaikkea tollasia. Siis mä olin silleen, että minkä takia jengi menee tohon, eikö kukaan ymmärrä sitä, että niinku se tulee häiriin suunnasta. Mä menin kyykkyyn näin, sit yhtäkkiä mä huomasin, että joku pitkä kaveri käveli mun vierestä. Mä nostin mun pää, mä olin, oh, Playboy-kartti, what's up? Meni lavalle. Mä olin ainoa festarista, kuka sai kättelyyn. Yksikään muu ei saanut. Nice. Todella kova. Millä fiiliksillä nyt tähän silleen festarikesään 2-3? Hullu fiilis, koska nyt on niinku ihan eri konsepti tavallaan, koska viime kesä me vedettiin DJ:n kanssa kahdestaan aika rappi show. Tai tavallaan, että nyt on niinku isommin mennään vielä, niinku yksi steppi isommin. Tai kaksi steppiä, koska bändi on aina kaksi. Koska tulee kaikki äänimiehet ja kaikki, tiedätkö? Sitten tulee kunnon semmoinen futisjengi mieleen. Että onks syndit mukana, onks tätä mukana, niin. Just sitä. Tervepä terve! Terve! Terve, terve! Terve! Miten menee? Hyvin. Hyvin menee. Hyvin menee. Mä tykkään tästä tämmöisestä. Hyvin, yes. Hei, mä haluaisin tietää, että mitkä on ollut jotenkin semmosia ikimuistoisia festari- tai keikkareissuja teillä? Viime kesänä ikimuistoisin viikonloppu oli, kun oli Ruiz Rock ja sitten seuraavana päivänä Aava Saksa, 800 kilometrin tämmönen siirtymä. Ja se oli sillä hyvässä vaiheessa kesää. Festareilla ehkä kuluttavinta on se niin kuin jatkuva melun määrä, niin meikä on Ruiz Rockin päkkärillä, mulla on semmonen migreeni, että silmissä näkyy kaikkea tämmöstä sälää ja meikä makkaa siellä Ruiz Rockin päkkärillä ja sitten lähdetään ajan 800 kilometriä Aava Saksaa. Ja sitten tältä samalta reissulta on se, että me ajetaan sieltä Ruissasta sinne Aava Saksaa ja mä ajan ja sitten alkaa tulla peuroja tielle. Ja Leve sanoo, että peuroja ja sitten mä kysyn vaan, että miten sä näet noi? Joo, nolla taulussa tuijottaa niitä peuroja sitten. Peura! Tielle! Onko jotain sellaisia tapoja tai rutiineja tai vähän niin kuin silleen rituaaleja, mitä pitää tehdä ennen lavalle nousemista? Jos pääsee saunaan, niin se on kyllä se on niin kuin aina plussaa, mutta ei meillä ehkä semmoinen, että siinä ihan just ennen lavalle menoa vaan kokoonnutaan hetkeksi ja todetaan, että pidetään hyvä keikka. Joo, ei ole varmaan. Me ollaan Okon kanssa oltu vähän se team sauna, että me käydään saunassa, jos se on mahis. Millä mielin nyt tässä starttailee tämä festari kesä 2023? Ihan hyvillä mieli. Joo. Saatettiin keväällä aika paljon semmosia kaksituntisiksi venyviä keikkoja, niin ihan kiva päästä saittamaan näitä lyhyitä. Niin joutuu vähän miettimään taas uusiksi asioita. Kasuaalisti täällä ollaan Bessin kanssa täällä tämmöisessä kortsukylpyssä. Kesäkumikylpy. Kumikylpy. Kyllä. Miten menee? Kiitos hyvin. Couldn't be better. Hey, come on. Kyllä. Festarikesä tässä starttailee, niin mikä on sun joku semmonen erityisesti mieleen jäänyt festarimuisto? Oh my god, mitä mä uskallan kertoa. Tietysti täällä tää on turvallinen tila, tää tämmönen ruusuisa kylpy. 2007 Ankkarok. Pääsin katsomaan elämäni bändiä, eli Children of Bodomia. Ja siis herra jumala, mulla on mun päiväkirja täynnä, tiedätkö, niitä teetettyjä, tai siis niinku kehitettyjä kuvia. Ja siis silleen, että hän on palannut ihan puhkiselle Lieskoon niin paljon. Ja Aleksi Laiho. Wow. Mutta se on kyllä ollut silleen, tietysti koska on ollut alaikäinen, niin siinä on erityistunnelma, kun on vähän siellä pahuuksien tiellä. Tietysti niin kuin ulkomaiden festarireissuja, 8 päivän reggae-festarit toimii aina. Oho. 8 päivää? Juu, dubi aamu 6.
suosittelen kaikille. Kun sä meet vetä keikkaa, esimerkiksi festareilla, niin onko sulla sellaisia juttuja, mitä sun pitää aina tehdä ennen kuin sä nousit lavalle? On. Mulla on tietyt rituaalit, mitä mä nyt niin kuin, jotenkin siis joskus ei ollut. Mä olin silleen, että se on ollut kauhean semmoista niin kuin sekoamissähläilyä, että kun tapahtuu semmoinen niin kuin hässäkkä jotenkin, kun jännittää. Mulla on yksi soittolista, minkä mä pistän sen soimaan, kun mä tiedän, että se on tasan 45 minaa. Ja mä meikkaan ja teen äänenavauksen samalla. Niin sit jotenkin ajantaju pysyy silleen about niin kuin kasassa. Sit kun tulee George Michael ja Mary J. Blige'in S, niin sit mä tiedän, että okei, nyt me ollaan puolessa välissä ja tässä on nyt vielä tämän verran aikaa. Ja sit pitää mennä. Ja Bruno Marsin Moonshine on vika biisi, minkä mä laulan ennen kuin mä menen lavalle, niin siitä tulee aina hyvä fiilis. Jep, kätevää. Mikä on sun silleen tän festarikesän 2023 niin kuin aloituksen jotenkin tunnelma just nyt? Tiedätkö, tää on sama fiilis, kun sä menisit niinku, tiedätkö, kylmiltään ilman saunaa pää edellä avantoa. Et sä et oikein tiedä, että niinku, et mikä homma, mut sinne on mentävä, koska sen jälkeen on varmasti tosi hyvä fiilis. Ja siis pää edellä ei kannata mennä avantoon, mutta tää on vähän silleen, tiedätkö, että jännittyneen ja odottavaisin tunnelmin. Meillä on ihan supermakea show, jota ollaan treenattu nyt tässä, mutta onhan tää jännittävää mennä vetää se ekaa kertaa ja sit se on ikuiset ajat tuolla Yle Areenassa. Okei, sä oot tänä vuonna myöskin kesäkumiartisti. Täällä näin, miltä susta tuntuu olla osa, tiedätkö, tämmöstä niin kuin kesäbiisi ja Suomen musakentän tämmönen niin kuin toistuva juttu artistijatkumoa? Niin miltä se tuntuu? Se on suuri kunnia ja mun mielestä tämä on tosi tärkeä kampanja. Vaikka tässäkin on, niin kuin, tässä on hyvin pitkälti kyllä kyse sellaisista asioista, mitä kaikki tietää jo. Ja toivottavasti ainakin tietää, mutta niistä on hyvä muistuttaa myöskin asian tärkeydestä. Että koska sitten kun on kuuma, niin noin, siis kyllä te tiedätte. Sitten on hyvä muistaa käyttää kumi ihan oikeasti. Täytyy olla hyvä fiilis ennen kuin alkaa mitään operoimaan. Niin. Ja jos ei ole, niin sitten kaikki voi mennä omiin koteihinsa. Näin on. Terve Portion Boys! Hello! Ihana nähdä! Niin, mä haluan teet kollektiivisesti myös silleen, miten menee yhteisvastauksen. Mitkä on jotain oudoimpia juttuja, mitä teille on reissuilla sattunut? Kerran on käynyt niinkin, että mulla on kadonnut rummut lavalta kesken keikan. Kadonnut? Miten se on mahdollista? Se on pitkä tarina, mutta satan, että oli innokkaat teknikot. Okei. Okay. Pakko lisätä tähän sellainen, että me oltiin kerran keikalla ja meillä oli helikopterikuljetus keikkapaikalle ja mä sitten huomasin, oltiin just menossa siitä suoraan lavalle, niin mä huomasin vähän ennen lavalle menoa, siis minuuttia ennen, että mun mikrofoni jäi helikopteriin. Ja mä muistan, me mentiin vetää showta ja mulla oli lauluosuus kakkosbiisissä. Ja mä näen kesken kakkosbiisiä, että sieltä niinku järjestyksen valvoja juoksee tälleen Baywatch-juoksua ja kuljettaa mun mikrofonia. Se tuli just oikealla hetkellä. Mutta jälkeenpäin hyvä tarina, nimittäin ei varmaan moni voi sanoa, että hei, mulle jäi mikki helikopteriin. Jep. Onko teillä jotain sellaisia niinku rutiineja, rituaaleja, semmoisia, mitä te aina teette, tietääks vaikka porukalle ennen kuin te nousitte lavalle? No pieni jumppa ja sitten tää. Huudetaan jotain. Aika lailla tämmönen. No me kun olemme täällä tälleen linnassa, Hämeen linnassa, niin ja jos me oltais silleen niin semmosessa linnamaailmassa ja keskiajan elämässä, niin mitkä ois teidän roolit? Mä keksin, vaikka ei olla siis, Savonlinna on mulle henkilökohtaisesti tutumpi paikka, ja Olavinlinna, niin siellä on sitten siinä linnan vieressä on sellainen paikka, missä on tämmönen pieni pässi, niin mä olisin se pässi, koska siinä on Savonlinnassa on legenda, että se oli siinä vieressä, ja sitten sieltä paljastettiin sellainen, että siihen niin kuin linnan seinään paljastui varjo sellaisesta hito isosta pedosta, ja sitten niin kuin sitä joilla tulevat viholliset kääntyi sitten takaisin. Mä olin se pässi. Niin. Tämä on tosiaan ensimmäinen kerta, kun täällä ollaan. Täällä on kuvattu musavideokin meillä. Niin kuin ennenkin. Vastaan Pulpasaur.
Yes. Perinteinen keskiaikainen hahmo. Mä ajattelisin, että mä voisin olla joku sellainen äijä, joka olisi aamutakissa, voisi olla jossain korkealla ikkunalla, siemällä jotain kahvia tai teetä, ja sit olisi sellainen kynä, missä on sulka, ja sitten mustetta, ja sitten mä voisin kirjoitella ajatuksia. Joku tollainen keskiaikainen filosofi siis. Ehkä. Niin, että sit vaikka tehdään jotakin biisejä sitten siihen. No kaikki varmaan olettaisi, että mä olisin joku linnanneito tai prinsessa jossain tornissa, mikä pitäisi pelastaa, mutta ei. Mä olisin Puff on lohikäärme, niin iloinen. Eli Puff lohikäärme. Semmonen söpö ja värikäs. Linnassa pitää olla aina kummitus, mä oon se. Kasper! Huhu! Oi apoi vitsi. Kiitos Yle X Pop. Se on nyt festarikesä startattu ja haluan ehdottomasti tietää, että mihin festareille sä oot menossa. Nähdäänkö me jossain festareilla, koska todellakin myös lähdetään tutkailemaan, mitä tää festarikesä 23 meille tästä eteenpäin tarjoaa. Ja kerro ihmeessä muutenkin, että minkälaista sisältöä ja mitä videoita ja mitä juttuja haluat tällä kanavalla tehdä, niin me toteutetaan ne. Niin, kiitos ja nähdään ja ihanaa kesää ja heippa!